pientä murretta, että se välillä lähde käyntiin, tullaan työnnelty käyntiin sitä siirtymillä ja ohjaustehosta ei oikein toimi välillä, mutta kaikki ne huomioon ottaa, niin kyllä se ihan hienosti menee sitten, kun kaikki pelaa, että ihan hyvä alku. Aika tasaisen varma suoritus tänään, kun katsotaan muiden suorituksia. Perussettiä. Tuohan se tosi paljon renkaista kiinni, että monilla renkaat on mennyt ihan ristiin kaikille. Että välillä me ollaan oltu lumirenkaalla ja muut on ollut slikseillä ja intermedialla. Että se on niin paljon renkaista kiinni, mitä ajat menee. Että me ollaan onnistuttu rengasvalinnassa kyllä aika hyvin.